Joo. Pitäisi ruveta kammiokone nykyaikaistamaan ja laittaa tänne digimoottorin. Täällä on ruvennut kassaileen tämmöstä. 613. Ja siihen tulee korsetti päälle ja siellä on kova kiertokangen pultit on laitettuna. On vähän sorvattuja tai koneistettuja mäntiä. Ja. Mitähän siinä muuta tulisi? 400 pumppu pienellä ketjupyörällä Black Smokeilta ja sitten 648 suuttimet ja railitukki isoilla kärillä. Periaatteessa niin paljon kuin yhdellä pumpulla nyt saa tulemaan soppaa, niin pitäisi tulla. Ja sitten tuon Black Smoke rosterin pakosarjan tilasi sinne. Ja siihen jatkeeksi niin tuommoinen kiinalainen kuulalaakeri ohi. Oliko 54 pillettikompuralla ja olisiko ollut 9 pakopesällä ja sitten joku 55 60 holsetti isommaksi. Semmoista pitäisi ruveta kassailemaan, jos koettaisi jotakin dokumentaatiota tästä pitää. Tuohon jo toiselle ahtimelle kahdattu öljynpallut. Joo, kansi pitäisi ruveta vielä kairailemaan sitä sitten. Semmoista. Täpä koettaa ottaa vähän lisää pätkää sitten, jos tästä jotakin saisi tehty. Alkaa no veivit vielä kirimään ja sitten ruveta tuohon korsettiin suurentaa noille reikiä. Niin saisi ruveta kellaria lyömään nippuun. Ja vanhahan oli tommonen 605 8 pumpulla ja 40 VGT-holsetilla. Ihan hyvin pelaava ja vetävä kampe, mutta teki nyt mieli ruveta päivittämään. No niin, korsetin sovittanut tuohon. Vähän piti porrailla reikiä, ei kaikki ollut ihan kohdillaan, mutta kohtuudella meni. Ja tuo öljypumpun ketju jatkamaan nyt tuohon. Ja jakopään kopat ja nuo vielä putsailla ja maalailla vähän. Niin sitten alkaisi olla, että saa kellarin lyö nippuun. Käytin nuo runkopukit jo kirjalle. Niin ei edes vetänyt mutkalle levyä eikä alakertaakaan jummi. Ei tiedä, vaikka sitä tulisi toimiva. Pitää lähteä pulttikauppaa hakkeen näihin pitempiä pultteja ja maalia, niin saa sotkia jotakin. Vaikka maalatut ei kuulemma kestä, mutta kokeilla. Uhmata. Joo. Noniin, pultteja ja maalia löytyy. Sitten kasailemaan lisää, tai maalailemaan. Se on ainakin se öljypohjan maalaisi. Ja koppaa putsailisi. Saa jollekin mallille. Noniin. Kellarinipus. Ja pyörikin vielä, että ei huonostikaan. Tässä otettua kansi kairailemaan seuraavana, mutta taitaa jää seuraavan kertaan. Nyt on ihan jees, katon tällä mallilla. Ja. Värivalikoima nyt tuli vähän, kun yhden kaverin isä aina sanonut tuosta, että kuulostaa ihan pillarilta, kun tulee. Nyt se alkaa sitten ehkä vähän näyttämäänkin siltä. Pitää vielä venäkoppaa maalata mustaksi ja imusarja keltaiseksi. Ja varmaan turpojakin joutuu mustalla keltaisella maalailemaan. Jos sitä tulisi semmonen hupasen näköinen.
Ja ylipäätään toimiva. Jos se hirveästi voitaisiin öljyäkään tuolla kentillä leivoon kaikki väliin kiinni, niin on ne ainakin aikaisemmin ihan kohtuu hyvin pitänyt. Kaikki tiivisteikkoa, ja sinne uutta kateella. Uusi jakoketju tuli. Semmosta. Otetaan vielä ääninäytön vanhasta koneesta, miksi se kuulostaa pillarilta.